kuuma ja rannan harmaissa kivissä solajaa. Siellä paksuimman kuusen runko narahtaa. Nyt se kaatuu, korpimies parantaa. Kohta kaadettu pölli ja korvellinen. Ja jano juomana nautittu saavillinen. Pää märkänä selkä jo kolottaa. Kiuas kuumasi nyt äijät saunaa. Hinta pisää vaan ja alakonttori hahtaa. Saunaa lähdetään joka ukko huutaa. Pura sitä sähtiä jekkoa kuumaa. Saunaa ei tarvi komelossa luuhaa. Lautet on täynnä ja kiuas on kuuma. Saunaa siellä on riemu ja rauhaa. Topollinen alta ja tuimessa vauhaa. Aamulla vasta pelti on niin. Kastelemasta ja alahuttiin. Voimunoksista vitsat väännettiin. Kerrata kivistä kiuas kasattiin. Korppimiehellä raskas on työ. Hänskat laulaa ja irtoaa työ. Savu silmissä alkaa jo kirvelee.